Mitään ei liiku päässä. Eikä tuolla. Jaha. Nyt ei mennäkään Rauman akkuun, vaan lähdetään tieksää Poriin. Mut haetaan tosta yksi penkki ensin matkalta. Ja aika hurja fakta just. 600 metrin päästä poistu ensimmäisestä liikenneympyrästä liittymään Tommilan tie. Kyllä. Mennään näiden messujen jälkeen sitten. Joo, niin. Tehdään nyt saatana sähkövatkaan PV:stä. Kyllä. Pitänyt laittaa 80 läppikset ja... Ei ollut saatavilla.
joku polttaa niin koraaneet, niin tuo vähän sama. Älkää nyt jaksako. Kato, hullusta on hauska, kun joku pyörii. Toi on hieno kyllä. Tässä on hinnat noussut ihan jääs. Paljon meinaa hinta. Mut toi onkin varmaan luotettavin PV, toki mitä on ollut, ei. Niin, ja saman tien on vääntö ainakin käytössä, että Paljon akulla ajaa. 53 kilometriä. Se on enemmän kuin monella hybridillä. Niin on. Ja tuosta valotkin päälle ja Mies ottaa heti kaikki. On. juu. Siellä on vääntö heti käytössä. Nyt vaihtaa vähän välitystä, niin sen saa kulkea satasen. No, kyllä siitä loppuu jo, niin no joo. Ei tällä moottorilla 100 saa, vaikka siinä on nyt 1:1 melkein tämä välitykset jo, mut äänimerkit löytyy kaikki. 48 voltin systeemi, niin Orkis lampu löysi LED kannalla olevan 48 voltin polttimon, niin sai niin sopimaan. Harvinainen, sä oot jostain löytänyt vielä tankin eteen tuleva muovi, mikä Juu. se ei pysynyt niinku 12 sekuntia paikalla. Ei, se hävis kaikista. Kyllä. Nyt kun katsoo tuossakin, kun on noin pari, mitkä on niinku tehty. Joo, ei kumpaakaan. Niin ei kumpaakaan, niin kyllä nyt olisi sen verran käyttänyt tuossa peltipokkarille, että siihen olisi vaikuttanut jonkun pelin. Niin. Edes jonkun pelin. Mä tein jostain tietokoneen virtalähteestä siitä ritilästä, niin leikkasin jollain peltisaksilla se semmosen. Ja nykypäivänä niin ottaa mallin ja sitten 3D-tulostaa. Joo. Mä tulosin tuohon tankin korkin, niin mä sain siihen virtalukon. Siis tässä ei ole mitään originaaliosaa mitenkään muokattu. Kaikki on alkuperäisissä kiinnikkeissä. Et se on ihan täysin palautettavassa polttomoottorille. Niin. Ei siinä niinku yhtäkään reikää eikä mitään oo. Kaikki, ei mulla ollut pelkästään runko oli alun perin ja kaikki muut mä hankisin sit siihen viime kevään. On hieno. Tossa mopo. Eilen oli 81 PV, mikä oli ihan viimeisellä laitettu joka palikka. Joo. 5 Ja Siinä oli aika... Meidän Siinä on hinta aika hyvin. aikaan niitä heitettiin tälleen rautaromulavalla. Niin ja joku vaihtoi johonkin kaljakoriinkin niinku perjantaisin. Joka paikka täynnä. Niitä oli joka paikka täynnä. Joo. Sitten niitä heitettiin silleen, että kun se hajosi, niin se heitettiin helvettiin ja sitten haettiin seuraavaa. Muistaakseni 2000 markkaa niin mä ostin. Nosti 2 Atomein 150 €. Joo. Se oli lihalaatikoissa. Onks tuo ollut sulla oikein niinku ajo? Joo. Kyllä mä täällä töihinkin olen mennyt ja Okei. kyllä siinä muutama 100 kilometriä on painettu menee. Tein siitä ihan rakennusvideot tonne YouTubeen ihan aloittelevana. Joo. Tein, mutta se on. Hieno tuli. No kiitos vaan. Joo, kyllä täällä on paljon hienoja laitoksia. Ihan siis kyllä niinku ihminen, Kyllä ihminen on niinku taitava, kun katselee näitä kaikkia, että mitä ihmeessä. Sen takia ihan hienoa, että joku pääsi näytille. Joo. Mä eilen puhutin joo, muistan. Kyllä. Löydä se kuva täältä nyt. Käy kattoo, joko kahvi on auennut. Ei se tonni ihmeellisempi, ton mä myin tuolta 700. No kyllä. Et siinä oli 50 läppis, mä porasin sen vähän isommaksi. Joo. Meinaa... Tuo semmonen, joo. Niin tuohon laittais... Tää on toinen niistä poistumaan. Tää on etuvetoinen sähkömoottori ollut tässä. Akut on ollut täällä. Kuinka siellä on 6 kiloa tommonen. Mä pystyn nettiin. Täällä on ollut akut. Just. Tännehän mahtuu akkuja vaikka kuinka paljon. Niin mahtus. Kyllä. Okei.
suuntaan Isomäentie, sitten käänny. Linnut laulaa. Kevät on täällä ihan kohta. Last day. Sit loppu. Let's go! Eilinen päivä oli kyllä tosi mukava. Jengi tuli hyvin kattelemaan ja ihmettelemään rakennelmaa ja aika monelle jäi kyllä varmasti mieleen se, että kyllä tommosen pystyy itsekin tekemään. Ja se on ehkä koko projektin tarkoitus ollutkin, että kokeillaan onnistuuko ja kyllähän se sit onnistuu. Vähän nopeuskin nousee pikkuhiljaa. Kyllä. Tänään tulee paljon kavereita ja sukulaisia kattelemaan, että mikä meininki siellä messuilla sitten on. Ja tämä messu... Oho, sieltä tuli kivi ikkunaan. Perkale. Katsellaan vähän, että ketä kaikki tänään näkee. Vanhoja tuttuja, uusia tuttuja, YouTube-seuraajia. Kiitos teille kaikille. Kiitos kaikille messuilla kävijöille. Oli mukava tavata ja vaihtaa kuulumiset ja kertoa vähän, että miten tommonen sähkö-PV nyt sitten tehdään. Se olikin itse asiassa kaikista usein kuultu sana. Kattokaa sähkö-PV, koska ei siellä toista ollut samanlaista, eikä ollut muutenkaan sähkökonversio mihinkään moboon laitettu näillä messuilla. Toki niitä muilla messuilla löytyy varmasti, mutta Porin Karhuhallissa nyt ei ollut muita sähkö-PVtä kuin EPV. Mutta kiitos kun kävitte katsomassa ja tästä se seuraava päivä alkaa. Ehkä nähdään tänään.
Näkyykö vähän tästä mitään? Voidaan laittaa joku hyvä kohdalla. Joku aloittelija mielellä. Joo, tää on helppo, kun tässä on 2 moottoria. Kun yksi moottorissa on se potkuri hiukan kampeen, niin sit joutuu painaa jalkoja siinä, että saa sen pidettyä siinä keskilinjalla. Okei. Mitä mä teen jaloilla? Niillä sä ohjaat sitä koneen sivuttaisliikettä. Niin siinä on niinku tällä ja sitten on... Siinä on jarrut, kun sä painat sieltä tossa. Näin. Joo. Ja tällaisesta ohjaa. Okei. Ja siinä on ohjausratti, että silloin kun kallistat, kone kallistuu ja Joo. sä vedät itteespäin, niin nokka nousee ja samalla se nopeus hidastuu. Okei. Ja sitten tuolta löytyy kaasut, ne voidaan laittaa täysin. Lähdetään liikkeelle. Eli tästä vaan. Sitten odotellaan tuolla nopeusmittarissa, kun näkyy vihreät ja valkoista, niin voidaan alkaa Mitä mä sitten vetämään sitä Okei. rattia itseäspäin. Nyt. Ja vedetään niin paljon, ettei me sitten Vedetään ympäri. niin, vedetään ympäri eikä sitten nopeus hidastu liikaa, ettei me sakata. Tämä on ihan hyvä. Sitten siitä sun ratin vierestä löytyy laskutelineiden sisään. Se löytyy tuolta. Sä voit vetää siitä vipusta. Saadaan pyörät sisään. Kaupohoittavien rata puretaan ensimmäisenä, niin saadaan se tuosta pois tieltä, niin näyttelee asettajalle tiedoksi, että puoli tuntia on vielä peliaikaa jäljellä. Missä on yyteri? Se pitäisi olla aika lailla suoraan edessä vai? Mä lasken vähän nokkaa, niin näkee mihin menee. Niinpä. Tai sit keräät korkeutta, niin Aivan. No joo, se voi olla toi parempi vaihtoehto. se on aika lailla siinä suoraan sun edessä se yyteri. Joo. Sinne kestää tommosella Diamondilla noin 6 minuuttia lentää, tai 5 minuuttia. Tää on nyt näyttää sulla nopeusmittari 110 solmua. Et se on kilometrein tunnissa, on noin 2-kertainen. Lennetään Parisataa niin, tunnissa. Kyllä. Täytyy matkata aika nopeasti. No juu. Esimerkiksi Kokemäelle, onko se sulla tuttu paikka? On, juu. Joo, niin sinne lentää täältä Porista 10 minuuttia. Okei. Se on 3 kertaa nopeampaa. Tuolla Joo. Tää on aika vapaat lentämistä, että saa tehdä millain haluaa. Jos sä haluat, niin voidaan käyttää sitä laskeutumista. Joo. Ja vähän tehoi pois, kun sulla tuolla näkee sen nopeuden, niin koneen maksiminopeus on tuossa punaisella viivalla. Joo. Sitten jos mennään yli, niin kone alkaa rakenteellisesti hajoamaan. No ei se haittaa. Ei se haittaa, kun me ollaan täällä lentokoneasentajia ja muuta. Joo. Kyllä. Missä se kenttä nyt oli? Tuolla. Haluatko koittaa laskea? No kyllä mä voisin koittaa. Koitetaan tehdä vaikka nyt semmonen laskukierroskuvio, kun sä oot just oikealla paikalla. Aha. Käännyt vaikka nyt vastakkaiseen suuntaan. Vastakkaiseen? Meillä on kiitotie meidän vieressä sillain. Hetkinen, niin kuin siis tohon suuntaan vai tonne suuntaan? Tonne suuntaan. Tässä kohtaa lentäjä ilmoittaisi Mayday. Ilmatilalle. Ei Mayday, mutta ilmoittaisi ilmatilalle, että nyt ollaan tulossa laskuun ja kertoo sen tunnuksia. Mut eihän mä tonne nyt mitenkään taitu enää. Ei tarvitse taittuakaan. Mennään eka silleen vierekkäin. Okei. Silleen, että se on meidän vieressä. Selvä. Helpompi aina tehdä laskua, kun se tulee silleen rutiininomaisesti. Että se lähinnä turvallisuuden takia aina lentäjät tekee semmoisen laskukierroksen. Aha. Se on samalla helppo sovittaa muita lentäjiä siihen samaan. Just. Koska nää on niinku, tää on semmoinen myötätuuliosa. Se on mennä vähän päin. Mennään eka siitä vierestä. Onko se nyt suunta oikea? Joo.
Sä voit ottaa ne telineet nyt alas. Sitten tosta löytyy laskusiivekkäitä, sä voit sitäkin laittaa. Meillä on kaikki kerralla. Ne pitäisi olla kaikki. Joo. Sulla on nopeuskin aika hyvä, että tuolla punaisella kone sakkaa ja nyt tää on hyvä sillä niin pystytään lähestymään melko hitaasti kenttää, mutta ei ainakaan liian nopeasti. Joo. Meillä on nyt laskutelineetkin alhaalla koko ajan. Joo, ei se. Josko nyt jo vois kääntää ehkä? Nyt sä voit kääntää. Vähän työnnät taas, niin nopeus pysyy. Hyvä. Tää on kyllä aika hurjaa. Aika monta koululentoa täytyy suorittaa ennen kuin saa lupakirja. Onko se niinku, missä se on nyt se kenttä? Hetkinen, mä hukkaan aina sen kentän. Siis se on tuolla. Eiks me mennä? Vähän kaartoa. Vedä. Ei tästä tuu mitään. Se täs, joo. Tää on vaikeeta. Siinä on rauhallisia liikkeitä. Niin varmaan tarvitsisi tehdä, mutta paniikki iskee. Mutta tää menee kyllä tästäkin. Kyllä. Taittuu. Nyt otsuu siivetkin maahan. Meidän toinen autopuolella haluaisi kanssa, kun se saa renkaat tohon yhteen autoon. Ei saa. Sä voit polkimella hiukan saada, polkimella vähän polkaset, niin menee sinne suuntaan. Ja rauhoitat tän siipien asennon. Ai se otti vaan tommosen. Tehdään ylösveto. Oikeastaan mun pitäisi niitä Tää ei oo kyllä helppo homma. Voidaan tehdä vaikka tuolta semmonen lenkki, niin sä pääset vaikka tuohon pikkuun siellä. Jos ei nyt osu, niin sit joku seuraava saa jatkaa. Vähän loivempia kaartoja, niin se on helpompi. Joo. Työnnä vähän nokkaa alaspäin. Vähän rauhallisempia liikkeitä siinä. Eikä. Ei. Miksi? Miksi näin? Joo. Tää... Pidät vaaka suoraan, sit sä voit... Ei. Ei ihan osu. Leikataan nurmikkosen massit. Kyllä varmaan tällaisen pienen koneen voisi sellaisen ihan nurmikenttä, niin sellaiset ehkä voisi. Sellaisia on Suomessakin. Ja tässä lentokentän ympäristössä, niin siellä on oikeasti semmoista vähän paroaluetta tai sellaista, että siellä voi kävellä. Monesti purjekoneella laskeudutaan nurmikolle. Noniin. Ei tarvii aina työntää sitä kiitotietä. Hei, kiitos paljon. Tää oli mielenkiintoinen kokemus. Oi. Joo, ja karkki. Oi, kiitos. Ota karkki. Oi. Kiitos. Noniin. Hyvä. Se oli hieno. Kiitos.
Ei se aika lailla tälleen se lähti, tai ehkä vähän jopa hiljemmin. Joo. Mä luulin, että tässä on ollut paljon leppoisempi. Niin. Hyvinhän tää lähti. Niin. Hyvin saman tyyppinen kuin se YCF, tämmönen hätäinen. Mut se on nyt tullut siihen toiseen laitteeseen. Joo. Tälleen pystyy ihan niinku fiksusti. Joo. Vähän aika näet. Jalolla. Joo. On vaikea, mutta hauska. Joo. Onnistuu näköjään. Itse en osaa mutta täytyy opetella. Joo. Kai se siitä lähtis kun tekis vaan. Mutta Kyllä. Ei mitään, kiitos testistä. Ei mitään. Hauska kokeilee. Täytyy täkätä sut johonkin näistä videoista, jos sopii. Joo, totta kai. Niin. Noin. Joo. Ne on aika vanhoja pätkiä mitä siinä on, mutta Instagramiin Kyllä. TikTokiin pääsääntöisesti mä teen, mutta sinne ei voi niitä ajovideoita oikein niin jo ja pännätään netin. Kyllä. Mut hei, oli hauska tavata ja hyvät messut. Mut ei mitään. Samoin. Nähdään. Moro. Sitten mä lähden Eurajoelle. Hyvä, moro. Noniin, moikka. Ei kuulu mitään. Oi.
Kato, siellä on paljon tavaraa. Katopaa. Moro. Moro. Mitä äijä? Onko te hyvä pelaa jalkapalloa? En mä tiedä, onks mä? En mä kauhean hyvä oo. Mä oon. Noniin, se on hyvä. Säkin osaa vetää kovaa. Joo. Mä oon parempi sinä. Mäkin oon parempi, mulla on pikkuinen. Kaikki on yhtä hyviä. Ei tarvitse kilpailla, kuulkaa. Mä oon vähän pilempi Niklas.